Sulla ei Karagessa varmaan hirveesti oo. Portal 2 sulla varmaan on, muuta sulla ei oo. Osaatko, Juho, arvata kuka on kukakin? And? Se on aika helppo. Alkaa! Mä oon sen vähän. Taas menee palloon. Helvetin hyvä aloitus. Tää on muuten ihan eri peli kuin 4 vasta 4 muuten. Niin on. Hei Juho, siniseen maaliin vaan. Hyvä Juho! Vahva aloitus. Vahva aloitus Juho, hyvä. Juuri näin. Nice. Ja mä niinku totuin niinku siihen 4-4 peliin. Ja siinäkin olisi, se olisi tosiaan tietokotta vastaan, niin siinä tosiaan oli niin, että se yksi oli aina niinku meikin maalivahtina aina. Joo. Se on maali. Oho! Kyllä! No niin Juho! Tää on ihan sun pelis. Niin on. Mä syötän ja Juho tekee maali. Oi. Oho! Ees mitään olis me johdetaan. Ei vittu! Ei! Pirkele! No toi on liian korkeaa. 5 minuutista. Hiiren oikee. Saatana, mitä paskaa maali. Hiiren vasen Juho, hiiren oikeesta hyppää. Täytyy kerätä sitä noista pömpeleistä tuolla maassa. Pyöreistä saa täyteen ja sitten sitä pistää joku 12% tai mitä. Nyt! Vittu! Juho, laita! Kyllä! Hyvä! Vittu! Vitsi, Juho! You the real MVP! Juho, sä oot kyllä aikamoinen jätkä. Eka peli koko elämässä siellä, yep. 3 maalia jo. Hyvä. Tää oli loppuun asti jätkä. Nyt! Juho! Vitu Juho! 710. Mä sain playmakeri tästä. Juho oikeesti, come on, Juho man. Juho, katos. Tekeen arvone. Tää oli Juho, uskota. Eka peli ja 200 pistettä. Jep. Mulla oli hyvä paikka just siitä. Vittu pallo ei liikkunut mihinkään. Juho! Kaikki kusi, kukaan ei saanut aloituksista mitä? Juho! Mä tallennan tän ihan vaan tuon lopetuksen takia.